Tämä video koskee kirkollista avioliittoa eikä ota minkäänlaista kantaa evankelis-luterilaisen kirkon ulkopuoliseen avioliittokäsitykseen. Piispain kokouksissa toukokuussa 2024 tehtiin esitys rinnakkaisista avioliittokäsityksistä. Esityksen mukaan toisessa käsityksessä avioliitto käsitetään nykytavalla miehen ja naisen väliseksi ja toisessa kahden henkilön väliseksi. Mitä Raamattu sanoo asiasta? Kirkon lakivaliokunta ehdottaa esityksen muutosta, jossa omatunnon suoja lisätään pappien lisäksi kanttoreihin, mikä tarkoittaa, ettei heidän tarvitse toimittaa vihkimistä tai siunaamista. Kirkkojärjestyksen 1. luvun 1. pykälän mukaan kaikkea oppia tulee tulkita ja arvioida pyhän sanan mukaan. Käyn läpi lakivaliokunnan mietinnön kirkollisjärjestyksen muuttamisesta avioliiton osalta. Perustevaliokunnan mukaan esitys on teologisesti mahdollinen. Perustevaliokunta on lausunnossaan kiinnittänyt huomiota asioihin kuten käsityksiä yhdistävät ja erottavat tekijät, kirkon ykseys ja näkemys adiafora-termistä, opilliset jännitteet, vaikutus ekumeenisiin yhteyksiin ja kirkon ykseyteen ihmisten keskinäisenä suhteena. Keskityn näistä asioista löytyviin ongelmallisiin kohtiin. Adiafora-termi tarkoittaa samantekevää asiaa, eli josta Jumala ei ole antanut oppia. Termiä väärin käytetään, sillä Jumala on selvästi antanut avioliittoon liittyvää oppia, jonka mukaan se on vain miehen ja naisen välinen. Asiassa ei ole eroa tulkinnassa Raamattuun vetoavien keskuudessa. Käsitysten välillä on opillisia jännitteitä, koska ehdotettu rinnakkaiskäsitys on ristiriitainen. Niillä ei ole yhteistä aluetta, koska vanha käsitys ei sovellu uuden alle ja rikkoo vanhaa. Käsitystä on pyritty selittämään käyttäen apuna avioliittoon liittymättömiä tilanteita sekä kirkkojen välisiä eroja. Ensinnäkään ne eivät mitenkään liity avioliittoon, eivätkä siten ole perusteita käsityksen laajentamiselle. Toiseksi annetut esimerkit ovat ongelmallisia. Tilannetta verrataan pyhään kolminaisuusoppiin, jonka mukaan Jumala on yksi, mutta 3 persoonaa. Jumalan mysteeriä ei voi verrata kristittyjen luetun ymmärtämisen tasoon. Vaikutus ekumeenisiin suhteisiin on selvä annetuista esimerkeistä huolimatta. Esityksellä olisi läpimentäessä vaikutuksia Suomen kirkon yhteyksiin muihin kirkkoihin, jotka tunnustavat Pyhän Raamatun aseman. Esimerkit muista Pohjoismaista ovat ongelmallisia, sillä nämä kirkot ovat maallistuneita eivätkä noudata Raamattua. 5. huomion aihe on mielestäni erittäin hälyttävä lausunto kirkolta. Sen mukaan yhteyden murtuminen tässä asiassa on samantekevää, sillä olemmehan kaikki kristittyjä yhä noudattaen muita perinteitä. Ensinnäkin ette ole, jos hylkäätte Raamatun aseman. Toiseksi tämä ei ole samantekevä asia, vaan todistaa kirkon pyrkimyksen vältellä Raamatun opetusta. Eriävä mielipide on oikeassa ja kehotan jokaista lukemaan sen. Se myös huomauttaa, että seurakunta ei voi päättää olla noudattamatta rinnakkaiskäytäntöä, jolloin se ei ole rinnakkainen, vaan dominoiva. Seuraavassa osassa on pitkä oikeudellinen arviointi tilanteesta, jossa painotetaan esimerkiksi perustuslaissa määriteltyä tasa-arvokäsitettä. Täytynee kuitenkin huomauttaa, että nykyinen käytäntö on laillinen ja riippumaton avioliitosta kirkon ulkopuolella osapuolten sukupuolten tilanteessa. Jumalan laki on Raamatun mukaan kaikkea ihmisen lakia velvoittavampi, joten sen ei tule seurata yleistä lakia sokeasti. Lausunnon mukaan avioliitto on muuttunut vuosien varrella
joten sen muokkaantuminen nykyäänkin on sallittua. Tämä on kuitenkin naurettava perustelu muutokselle, sillä vanhan yksilöä kunnioittamattoman tulkinnan olemassaolo ei ole perusteen muutoksille. Epäoikeudenmukaisia järjestelmiä avioliitossa on ollut aiemmin, mutta ne on muutettu Raamatun mukaiseksi, sillä kirkon tavoitteen tulisi aina olla Raamatun mukaisuus. Seuraava osio käsittelee esityksen vaikutuksia ihmisryhmiin. Koko osio on irrelevantti Raamatun näkökulmasta, sillä emme kuuntele ihmisten vaan Jumalan sanaa. Kuitenkin siinä on huolestuttavia kohtia. Kohdassa vedotaan kirkon jäsenmäärän säilymiseen, mutta kirkon tavoite ei ole tavoitella jäsenmäärää, vaan noudattaa Jumalan sanaa. Kirkon asema yhteiskunnassa ei saa vaikuttaa kirkon opetukseen. Paine muuttaa oppia kulttuurin mukaiseksi ei ole hyvä syy muutokseen, eikä myöskään joidenkin pappien opin rikkomista voi ottaa perusteeksi rikkomisen yleistämiselle. Kompromissia ei voi tehdä sen ollessa Raamatun kanssa ristiriidassa. Huomasit varmaan, ettei annetussa perustelussa ollut yhtään viittauksia Raamattuun käsityksen laajentumisen puolesta. Käydään seuraavaksi vielä läpi piispainkokouksen lausunnossa annetut perustelut. Piispainkokouksen mukaan homoseksuaaliset ovat Jumalan luomia, joten heidän identiteettiänsä ei tule arvioida syntinä. Tämä on vastoin Raamatun opetusta, sillä homoseksuaalisuus on synti Raamatun mukaan. Synnynnäiset tunteet eivät ole myöskään Jumalan tahto, eivätkä Jumalan sanaa tärkeämpiä. Perusteluiden mukaan heidän sulkemisensa kirkon ulkopuolelle muodostaa esteen evankeliumille. Ensinnäkin synnin kieltäminen ei ole sulkemista ulkopuolelle, sillä kaikki ihmiset ovat tervetulleita kirkkoon, mutta kirkko ei voi ylläpitää syntiä. Näillä asioilla ei ole mitään tekemistä evankeliumin, eli Jeesuksen antaman hyvän uutisen kanssa. Piispainkokouksessakaan ei annettu mitään perusteluita muutokselle, joten ainoa oletettava peruste on paine muuttua yhteiskunnan mukana. Perusteetta esitetty väite voidaan kumota perusteetta. Jumalan laki on ihmisen tahtoa vahvempi, minkä takia kirkon ei tulisi hyväksyä muutosta. Jos pelkäät tulevaa muutosta, niin älä karkaa, vaan pysy vahvana. Kristittyjen pitää säilyttää Jumalan sanan arvo nousemalla väärää oppia vastaan, niin kuin Martti Luther teki. Liity vastustamaan ja kerro tutuillesi. Olkoon Herra kanssasi.